Tervetuloa STI-luennolle. Jatkamme tänään tätä mielenkiintoista luentosarjaa Juutalaiskristillinen maailmankuva ja yhteiskunta. Meillä on tänään kolmas osa siitä. Valtiotieteiden tohtori Jouko Jääskeläinen tänään luennoi. Ja tänään jatkamme sitten kysymykseen kristinuskon synty ja suhde maalliseen esivaltaan, mitä omittiin juutalaisuudesta ja mikä muuttui. Eli parilla ensimmäisellä luennolla kävimme vanhan testamenttia läpi, ensiksi Mooseksen kirjaa ja sitten profeettojen yhteiskunnallista näkemystä. Ja nyt sitten siirrytään jo sinne vanhan testamentin loppuosaan ja kristinuskon alkuun ja uuteen teemaan. Jos ette ole vielä noita kahta edellistä luentoa katsoneet, niin suosittelen nekin STI:n YouTube-kanavalta katsomaan. Koko luentosarjan ohjelma löytyy meidän kevään ohjelma vihkosesta, jota on täällä printattuna, mutta löytyy myös meidän kotisivulta sti.fi. Siellä on seuraavalla kerralla tulossa sitten kiinnostava luento viikon päästä Timo Nisulalta Augustinuksen yhteiskunnallisesta ajattelusta, ja lähdetään näin kirkkohistoriaa eteenpäin Raamatun ajoista sitten kohti tätä päivää. Ja monia muitakin luentoja ja luentosarjoja tämän kevään aikana STI:ssä on. Tutustu ohjelmaan osoitteessa sti.fi. Toinen asia, jonka vielä sanon, meillä on Kulmakivi-tiedotuslehteä jaossa täällä STI:ssä, ja tämä tulee meidän tukijäsenille 6 kertaa vuodessa, ja tämäkin luento ja luentosarja ja koko STI:n toiminta on vain tukijäsenten rahallisen avun varassa mahdollista pyörittää, eli toimimme yksityisen lahjoitusvaroin, ja jos et vielä meidän tukijäsenemme ole, niin voit liittyä osoitteessa sti.fi, ja siellä on kohta tukijaksi, missä on sitten tarkemmat infot siitä, miten liittyminen onnistuu. Mutta tämän pidemmittä puheitta lähdetään sitten päivän teemaan. Ole hyvä, Jouko. Hyvää iltapäivää minunkin puolestani ja tervetuloa tänne STI:n tiloihin näin kameran ja äänen välityksellä. Nyt elämme tätä korona-aikaa. Ehkä sitä joskus aikanaan sitten, kun näitä kuvauksia katselemme ja äänityksiä, niin ihmettelemme, että näinkin oli, mutta näin se tänään on. Tänään on 2.1.2021, rakkaan äitini. Syntymäpäivä olisi tänään, jos hän vielä elää. Sehän oli 2.1.22, eli nyt olisi ollut 99 vuotta, mutta hän on saanut taivaan kotiin muuttaa jo kauan sitten. Aiheena kristinuskon synty ja suhde maalliseen esivaltaan, mitä omittiin juutalaisuudesta ja mikä muuttui. Olemme nyt siis käyneet läpi Mooseksen lakia, mitä se sanoi yhteiskunnasta ja sanoi hyvinkin paljon. Jossakin kohdassa ihan lyhyesti pari näkökulmaa vielä muistutan. Sieltä mieleen nyt ja viime viikko sitten, eikä sieltä nauhoistakin löytyy, katsoimme sitten teemaa, mitä profeetat sitten halusivat ikään kuin palata niihin ihanteisiin, joita Mooseksen laki ja Jumalan käskyt olivat antaneet. Ja nyt sitten katsomme siitä eteenpäin. Katsomme niitä juutalaisuuden kitutunteja, jos näin voi sanoa, tai kituvuosisatoja profeettojen ajan jälkeen. Ja sitten kun jo toinen temppeli oli rakennettu ja elämä oli vakiintunut niihin aika vaatimattomiin muotoihin, joka sitten oli. Silloinhan ei uutta ilmoitusta tullut enää siinä mielessä, kun me sen ymmärrämme vanhassa testamentissa. Ja sitten aikanaan uudessa testamentissa, aikanaan sitten Johannes oli ensimmäinen ilmoituksen tuoja. Siinä oli monta kitutuntia, niin kuin on tapana sanoa. Tätä väliä nyt katsomme ja sitten hyppäämme kristinuskon puolelle ja yritämme hahmottaa sitä, mikä oli juutalaisuuden ydintä ja miten se oli sitten alkuperäisesti ihanteestaan muuttunut, minkälaisia vuosisatoja elettiin ja mikä hyppäys tapahtui sitten kristinuskoon. Nimenomaan taustalla kysymys hyvästä yhteiskunnasta tai mitä juutalaisuus ja sitten kristinusko ikään kuin hyvästä sitten sanovat. Siinä on aika iso muutos tässä ikään kuin mikä nousee ytimeen. Ja tämä maallinen esivalta on tässä nyt laitettu ikään kuin semmoiseksi mielenkiintoiseksi pointiksi ja kohdaksi. Muitakin löytyy. Juuda profeettojen aikojen jälkeen oli siis siinä tilanteessa, että kun Nebukadnessar oli siellä ollut suurena
valtiojohtajana. Temppeli on tuhottu 586 ennen Kristusta. Sitten palattiin Babyloniasta 538-515, aloitettiin rakentaa toista temppeliä, ja se vihkiminen oli sitten 516 tai 515 ennen Kristusta. Tällöin voidaan siis puhua Juudean maakunnasta ja juutalaisista. Sen takia, että ei 12 sukukuntaa Israel ei enää ollut olemassa, vaan oli tämä eteläinen valtakunta kolmen heimon tai kahden ja puolen heimon muodostamana. Toisen temppelin aikana sitten lisääkin juutalaisia sinne palasi, ja vähitellen tultiin siihen, että Aleksanteri suuri Kreikan johtaja valloitti alueen vuonna 332. Voidaan siis sanoa, että juutalaisuus oli tällainen ulkonaisesta riisuttu kokonaisuus. Pakkosiirtolaisuudella oli ollut tietysti huomattavia vaikutuksia. Sen jälkeen voidaan puhua selkeämmin juutalaisuudesta. Tuo Babyloniasta palannut osa kansasta oli mielestään Mooseksen lakiin perustuneen uskon ja yhteisön se oikea seuraaja. Tämä muutoshan oli merkittävä vielä ennen pakkosiirtolaisuutta. Erilainen epäjumalan paluus oli yllättävän yleistä Israelin kansan keskuudessa, vaikka laki sen kielsi. Tuo pakkosiirtolaisuus oli tässä suhteessa suuri vaikuttaja ja toi suuren murroksen. Mutta voidaan sanoa, että kaikki inhimillinen suuruus oli riisuttu pois. Ei ollut sellaista, oli siis Daavidin suku olemassa, mutta ei ollut sellaista kuninkuutta, sellaista johtajuutta ja sellaista valtaa kuin oli aikanaan totuttu ajattelemaan, että tämä on Israelin kansa ja tämä on se maa ja yhteisö ja uskonto, joka meille on annettu. Eli ulkonainen oli heikommassa tilassa kuin joskus aikanaan, esimerkiksi kuninkaiden parhaina aikoina. Juutalaisen uskon ja elämän tulkinnan perusta oli tietysti edelleenkin Toora, Mooseksen laki, ehkä tarkemminkin kuin joinakin aikaisempina vuosisatoina. Ja sitten vähitellen alkoi tämä Tooran suullinen traditio muodostumaan. Se sitten itse asiassa vasta Jeesuksen elämän aiheiden jälkeen sitten juutalaisuuden piirissä kirjoitettiin muistiin, mutta Tooran suullinen traditio, Mooseksen suullinen laki alkoi sitten siinä myöskin kehittyä. Tulkittiin, että se oli sieltä Mooseksesta asti, vaikka sitä ei ollut kirjoihin kansiin silloin laitettu. Eikä pergamenteilla. Israel tai Juuda oli yhteisö. Voi sanoa, oli teemat yksi usko, yksi maa ja yksi kansa. Tämä yhteisöllisyys, ykseys oli periaatteessa hyvin tärkeä. Yhteisöllisyyden tasoja oli siis merkittäviä. Ei puhuta ikään kuin maallisesta ja hengellisestä. Tämähän on meille luterilaisessa eetoksessa hyvin tyypillistä. Puhutaan maallisista ja hengellisistä asioista. Se oli juutalaisuudessa ja sen taustalla siis Mooseksen laissa vähän toisin asettui tämä asia. Usko oli yksi ulottuvuus tässä yhteisöllisyydessä. Sitten oli tämä yksilötason moraali ja etiikka, sitten oli taloudellisen tason ja yhteiskunnan rakenteiden moraali. Voidaan sanoa, että nämä lainmääräykset pikemminkin tällä tavalla asettuivat. Ja tietysti tässä nähdään maallisia ja hengellisiä asioita, mutta niitä ei alkuperäisissä ihanteissa varsinaisesti erotettu toisiansa. Yhteisöllisyys, sehän on sellainen iskulause, jota me tavattoman paljon tänään viljelemme. Onko se yhteisö, menemme johonkin illalla yhdessä. No nyt se on vaikeaa muuta kuin perheen parissa, mutta jos ajatellaan normaalioloja, onko se yhteisö, kun menemme johonkin, olemme hetken yhdessä, ajattelemme samoja asioita. Se on aika itumuoto vasta aidosta yhteisöllisyydessä, jossa minusta korostuvat yhteiset arvot ja yhteiset toimintatavat, ja siinä on mukana näiden arvojen perustalta ja pohjalta vapaaehtoisesti toimivia aktiivisia yhteisön jäseniä. Siis se on tällainen aktiivinen kokonaisuus. Väitöskirjassani selvittelin tätä yhteisöanalyysiä nelikentällä ja päädyin tämmöiseen tulokseen. Jos otetaan vasemmalta oikealla, niin vasemmalla on käyttäytymisen yhdenmukaistaminen. Tästähän on historiassa hirveän paljon esimerkkiä, ja vielä tänäkin päivänä yhteiskunnista, jotka näin toimivat sitten oikeassa laidassa, on arvojen sirpaloituminen. Se ei ole välttämättä arvottomuutta ollenkaan, mutta se on sitä, että itse kukin valitsee ne arvot, joita hän tahtoo noudattaa, ja sitten
jättää jotkut arvot kokonaan syrjään, ehkä jotkut elämänalueet, siellä ei välttämättä ole arvoja, joita pitäisi noudattaa, mutta että puhutaan kuitenkin arvojen moninaisuudesta ja sirpaloitumisesta. Ja toinen ulottuvuus sitten ylhäältä alas on, henkiset arvot ovat tärkeitä ja materiaaliset arvot korostuvat on sitten täällä alavaidassa. Ja tässä päästään sitten tällaiseen nelikenttään, jossa löydämme erilaisia yhteiskuntia. Näitähän löytyy maailmasta historian sivun paljonkin. Voidaan nähdä tällaisia henkisen pakon yhteiskuntia, eli yhdenmukaistetaan opetuksella, ohjaamisella, et kuulu joukkoon, jos et toimi niin kuin esivalta tai vallassa olevat sanovat. On myöskin fyysisen pakon yhteiskuntia. Senkin tiedämme, mitä se tarkoittaa. Nämä kaksi asiaa tietysti voivat myöskin yhdistyä enemmän tai vähemmän. Näemme ratkaisuja, joissa yhteiskunnassa olevat erilaiset ryhmät eristäytyvät toisistaan. Heillä on ikään kuin se oma alakulttuurinsa. Heillä on kyllä ehkä paljonkin arvoja, mutta ne eivät ole ikään kuin siinä yhteisessä käytössä. Ne ovat meidän ryhmämme ja meidän ajatteluumme kuuluvia arvoja. Ja sitten on tämä neljäs tyyppi, nämä sirpaloituvat yhteiskunnat. Siellä ei ole välttämättä ryhmiäkään tai ole pieniä ryhmiä, joilla on aina samanlaisia arvoja. Se ei ole siis arvotonta, mutta se on arvojen valinnan osalta hyvinkin vapaata, ei ole ohjaavia tekijöitä. Ja näistä kaikista päästään siis myöskin juutalaiseen yhteiskuntaan, mitä se sisäisiä, mitä siellä oli. Mutta otan vielä nyt kertauksen vuoksi, koska siitä on jo joku aika, kun tästä puhuttiin, eräs ulottuvuus siitä, miten omistusta koskevat lait kertovat yhteisöllisyyden ihanteen tärkeydestä muodosta ja sisällöstä juutalaisissa ihanteissa. Ja siellähän oli nämä omaisuuden hallinnoinnin kokonaisuus hyvin mielenkiintoinen. Kaikille suvuille ja perheille tuli antaa maata. Tarvitseva sai lainaa. Joka seitsemäs vuosi piti saada nämä sosiaaliset velat anteeksi. Korkoa ei saanut veljeltä tai sisarilta ottaa. Ja sitten 50. vuosi oli vapautusvuosi, riemuvuosi, jolloin pääsi takaisin sitten omalle maallensa. Ja se maan hinta ikään kuin nollautuu siihen riemuvuoteen. Viismoises 15. Jos joku on köyhä, älä kovenna sydäntäsi häneltä, vaan anna hänelle lainaa. Viismoises 23. Älä vane veljesi maksamaan korkoa rahasta. Viismoises 22. Älä menettele koronkiskurin tavoin. Sitten oli tämä sapattivuosi, on yliopistomaailmastakin hyvin tuttu termi nykyaikanakin. Joka seitsemäs vuosi saamamies luopukoon siitä, mitä on lähimmäiselleen lainannut, ja silloin on Herran kunniaksi vapautus julistettu. Ja sitten oli tämä suuri kolmemuosis 25. riemuvuosi. Pyhittäkää 50. vuosi ja julistakaa vapautus. Mooseksen laissa ja juutalaisissa ihanteissa siis tämä ihan yhden elämän osan, eli maallisen omistamisen ja työnteon puoli. Siitä säätelivät hyvin, hyvin vahvat yhteisölliset periaatteet, joita siis, niin kuin aikaisemmin totesimme, niin erinomaisen huonosti käytännössä sitten toteutettiin. Paljon on myöskin mietitty sitä, nyt varsinkin tietysti kristillisen aikana, miten meidän tulee suhtautua siis juutalaiseen lakiin. Juutalaiset itse hahmottavat sen sillä tavalla, Haim Kohntan on hyvin lainoppinut modernin ajan ihminen, hän kirjallisuudessaan muistuttaa siitä, että muille kansoille niilläkin oli suhde Jumalaan, mutta niille riitti suppeamman niin sanotun seitsemän loan Noan lain noudattaminen, jotka siellä Geneseksestäkin löytyy luettelun. Mutta Israelin valintaan, kun Israel valittiin omaisuuskansaksi, sen tuli noudattaa koko Tooraa ja sen kaikkia kieltoja ja käskyjä. Ja sitten kun tämä Mooseksen suullinen traditio, suullinen Toora pääsi sitten entistä vahvempaan rooliin, ensin suullisesti ja sitten kirjallisesti, niin näitä käskyjä ja kieltojahan on tuo tunnettu luku 613. Nekin kaikki löytyvät nykyisin netistä, jos niitä joku haluaa tutkistella, niin löytyvät siellä hyvin ryhmiteltynä, mitä kaikkea siellä on. Ja ne ovat juuri sitä, mitä tavallinen juutalainen myöskin Jeesuksen aikana joutui noudattamaan. Tästä järjestyksestä tai mosaiikista uskonnoissa on yleensä varsin ehjä maailmankuva. No tietysti samankin uskonnon piirissä voi olla hyvin erilaisia ryhmiä. Sitten se voi olla aika särkynytkin se tilanne.
tämmöinen yhdenmukaistamisesimerkki uskon alueella tänä päivänä ehkä selvimmin. Meillä on tuttu islam. Tietysti islamin uskoisia on hyvin monella tavalla ajattelevia eri puolilla maailmaa, mutta jos ajattelemme niitä maita, joissa islam varsinaisesti on uskontona ja myöskin yhteiskunnallisena järjestelmänä vallassa, niin yhdenmukaistaminen on kyllä ihan siinä se selkeä periaate. Vähintäänkin henkisesti ja sitten myöskin näitä fyysisiä pakkoja käytetään tarvittaessa ja tietyissä tilanteissa, niin kuin hyvin tiedämme. Varsinkin lännessä meillä siis maailmankuva taas on hyvin pirstaloitunut, kuten tämän päivän uutiset maailmalta ja meiltä kertovat. Sehän on siis moniarvoisuutta tai arvojen valikointia. Ei ehkä kannata ystävälle väittää, että sinulla ei ole arvoja. Kyllä kaikilla ihmisillä yleensä on arvoja, mutta tämä arvojen valikointi on hyvin, hyvin vapaata. Ja joskus käy niin, että jotkut meidän mielestämme tärkeät elämän alueet, niin ystävämme eivät välttämättä sitten niissä noudata mitään erityisiä arvoja, tai ainakaan samoja kuin me. Siinä mielessä maailmankuva on 100 vuodessa Suomessa huikeasti pirstaloitunut. Palaamme ihan siihen konkreettiseen tilanteeseen, jossa Israelin kansa, tai siis juutalaiset, näinä kitutunteina siellä elivät, ennen kuin sitten kristinusko pääsi vauhtiin. Tapahtui ne tapahtumat, joihin pikkuhiljaa tässä siirrymme. Siellä nähtiin siis hellenismin haaste. Aleksanteri Suuri toi ja loi valtion, jossa hellenismi oli siis aatteena tärkeä, ja sehän oli aikanaan Rooman vallan, eli hallintojärjestelmän kulttuurinen puoli. Hellenismi ja vieraat vallanpitäjät haastoivat juutalaisuuden. Tämähän oli hyvin samantyyppinen kiusaus kuin kristillisellä seurakunnalla ja kristillisellä yhteisöllä on kaikkina aikoina ollut, ei vähiten tänä päivänä. Miten ikään kuin valmiita olemme ottamaan ympäröivästä yhteiskunnassa kulttuuriset ja moraaliset vaikutteet. Tiedämme, mitä vaikutteita ne ovat tänä päivänä. Vaikutteet saattavat vähän vaihtua, mutta hellenismi oli tämmöinen ikään kuin älykäs, viisas ja vapaa mielinen ratkaisu. Tämähän näkyy jopa Uudessa testamentissa sillä tavalla, että kun seurakunnassa tuli ongelmia sen yhteisen hyvän jakamisessa, niin siellä ikään kuin viittauksenomaisesti mainitaan, että tästä hellenistisestä perinnöstä, taustasta uskoon tulleet juutalaiset ja sitten muut, niin siinä oli tämmöinen haasteellinen keskustelu ja tilanne. Eli tämä hellenismin haaste oli vuosisatoja hyvin, hyvin vaikuttava juutalaiselle kansalle. Moniarvoisuus, joka tietysti sitten taas siellä idässä päin, missä Danielin kirjan tapahtumat olivat, moniarvoisuus tai sitten toisenlainen uskonnollinen monoliittinen järjestelmä, se haastoi erilaisen nuoren. Daniel oli hyvin, hyvin erilainen nuori siellä oman aikanansa vieraan vallan hallintojärjestelmässä. Hän ei suostunut uhraamaan kaikenlaisille erilaisille epäjumalille. Mutta juutalaisten kannalta ehkä vielä tätä hellenismin haastetta kovempi haaste oli sitten syyrialaisten seleukidien vaikutus, kun Kreikan valtio, niin kuin muistamme, Aleksanteri Suuren valtakuntahan sitten aika pian hajosi. Sieltä tuli seuraavia vaiheita. Vuonna 170 ennen Kristusta Syyrian kuningas Antiochus Epifanes valloitti Jerusalemin, ryösti temppelin ja häpäisi sen pyhyyden uhraamalla sijaan alttarilla, mutta temppeliä ei kuitenkaan tuhottu. Tässä oltiin sitten jo, käytiin tosi kovilla kierroksilla. Syntyi tämä tunnettu makkabilaiskapina 166-165 ennen ajanlaskumme alkoa. Se perustui juutalaiseen uskoon. Vieraat eivät saa päättää meidän, siis juutalaisten, asioista. Ja aikansa, kun siinä oli kahakoitu, niin saatiin aikaan myöskin tämä hasmonealaisten johtama itsenäisyyden aika, siis 142-63 ennen Kristusta, suurin piirtein sillä välillä. Se oli itse asiassa mielenkiintoista kyllä viimeinen juutalaisten itsenäisyyden aika ennen sitten 1948 Israelin valtion syntymistä, eli siinä mielessä varten otettava aika. Kaikki muut ajat sillä välillä ovat olleet joko maanpakolaisuutta tai alistusta tai sitten tällaista
autonomista aikaa, mutta tuo aika 142-63 oli vielä itsenäisyyden aika. Ja siellä luotiin myöskin niitä asetelmia, jotka sitten näemme Uudesta testamentista ja Jeesuksen ajasta. Tuo aika, joka oli siis varsin vilpitön, hengellinen ja isänmaallinen vaihe, jos niin kuin voisin tällä tavalla sitä vähän yksinkertaistaa, niin se päättyy sitten, tai se päätyy ja sen loppuvaiheessa siis valloitettiin myöskin ei-juutalaisia alueita sieltä Edomista ja muualta. Sieltähän oli sitten aikanaan myöskin Herodesten suku enemmän ja vähemmän kotoisin. Korostettiin politiikkaa ja oli jopa pakko käännytyksiä. Että mentiin sitten tässä innostuksessa vähän tällaisille sitten yli kierroksille. Ja tästä kaikesta taustasta syntyy siis fariseusten maallikkoliike, joka oli siis taustaltansa hyvin aito isänmaalliskansallinen ja uskonnollinen herätysliike tai muutoksen liike. Vähitellen sitten erilaisia piirteitä, henkilöt vaihtuivat ja tilanteet muuttuivat. Sieltä syntyi sitten se perinne, joka Jeesuksen aikana oli johtavassa roolissa, henkisesti johtavassa roolissa juutalaisessa yhteiskunnassa. Saddukeukset olivat oma ryhmänsä katsomassa sitä kohta hieman, ja olivat sitten ne maanhiljaisetkin, joihin sitten esimerkiksi Jeesuksen vanhemmat kuuluivat. Maanhiljaiset, hurskaat hiljaiset. Kuten äsken sanoin, Juudas Makkapilainen siis johti kapinaa siellä 166, ja koko tämä prosessi sitten aikanaan päättyi siihen, että vuonna 63 Pompeius valloitti kaupungin ja temppelin ja meni jopa sisään kaikkein pyhimpään, mikä tietysti olisi juutalaiselle ollut aivan suuri kauhistus. Sitten pääsemmekin jo astumaan tänne Uuden testamentin kuvailemiin aikoihin. Rooman valta, sillä hän oli sitten aina näitä vasallihallitsijoita tai sovittuja johtajia sitten siellä alueella. Puolijuutalainen Herodes onnistui tässä aika hyvät asetelmat itselleen saamaan. Ja mikä sen sitten lieneekään, että hänenkin sydämessään oli tavoitteena rakentaa kovasti. Tätä voi tietysti historiasta löytyä sitten esimerkkejä, miten poliittiset johtajat ovat pitäneet tapanansa pitää rakentamista merkittävänä. Ja hän halusi olla myöskin juutalaisille, joita hän siis oli niin kuin osittain, ei muun muassa syönyt siis sikaa. Hän laajensi temppeliä merkittävästi. Julistus annettiin ehkä vuonna 19, aloitettiin vuonna 18 niillä paikkeilla ennen Kristuksen syntymä. Siitä, siis tästä, joka on siis historiallisesti selkeä aika, pienellä täsmäytyksellä hyvin selkeä aika, pääsemmekin sitten kiinni jo Uuden testamentin ajan laskuun ja pystymme hahmottamaan hyvinkin tarkasti Uuden testamentin aikoja ja tapahtumia ihan maalliseen kalenteriin, kun otamme sieltä Johanneksen evankeliumin toisen luvun jakeesta 18 alkaen tekstin. Juutalaiset sanoivat Jeesukselle, mikä oikeus sinulla on tehdä noin. Hän oli siis kaatanut siellä rahapaihtajien pöytiä ja muuta sellaista. Millä tunnusteolla todistat meille oikeutesi? Jeesus vastasi, hajottakaa tämä temppeli, niin minä saan sen nousemaan 3 päivässä. Silloin juutalaiset sanoivat, tätä temppeliä on rakennettu 46 vuotta, sinäkö pystyttäisit sen 3 päivässä. Jeesus tarkoitti kuitenkin temppelillä omaa ruumistansa. Nythän on hieman keskusteltu siitä, missä vaiheessa tämä rahanvaihtajien pöytien kaataminen ja muu vastaava tapahtui. Oliko se Jeesuksen toiminnan alkuvaiheessa, eli kun Johannes 2 näyttäisi edellyttävän, eli siis ehkä noin 1,5 vuotta Jeesuksen toiminnan alettua, todennäköisesti juuri pääsiäisen aikana, todennäköisesti 3 vuotta ennen ristiinnaulitsemista koskevaa pääsiäistä, vai oliko se sitten, onko toinen samanlainen tapahtuma sitten siellä aivan lähellä ristin tapahtumia, niin kuin toinen evankeliumi näyttäisi sitten antavan ymmärtää. Voihan olla, että se toinen kertomus on sinne laitettu ikään kuin haluttu sillä vahvistaa se syy, miksi juutalaiset niin kielteisesti suhtautuivat Jeesukseen, tai eräs niistä keskeisistä syistä. Vai onko ollut 2 kertaa? Ei tarkkaa varmuutta tästä ole. Mutta näyttää ihan selvältä, että tämä noin 3 vuotta ennen Golgatan tapahtumia on ollut tämä, ainakin tämä ensimmäinen, kenties ainoa pöytien
levittämis- ja kauppiaiden poisajamistapahtuma sekä siitä kokonaisuudesta ilmi, koska jos laskemme nyt sitten siitä vuodesta 19 tai 18 ennen ajanlaskumme alkua sitten 46 vuotta, niin päästään tulokseen vuoteen 27 jälkeen Kristuksen syntymän tai jälkeen ajanlaskumme alun, kun joskus toiminta alkoi tai siis oli jo alkanut. Kun tästä laskemme 3 vuotta, niin päädytään vuoteen 30, joka siis tarkoittaa 33 jälkeen Kristuksen syntymän, mutta meidän ajanlaskussamme siis 30. Ei oikeastaan ole mahdollista, että tämmöinen lause 46 vuotta on rakennettu, olisi lausuttu vasta juuri ennen Kolkatan tapahtumia. Sitten tultaisiin tässä ajanlaskussa muiden tietojen kanssa ristiriitaiseen tilanteeseen, eli todennäköisesti, niin kuin Johannes 2 sen kuvaa, tuo tärkeät sanat sanottiin siellä jo heti alkumatkalla, ja siitä sitten lasketaan vuodesta 27 sitten vuoteen 30, joka monellakin mittarilla ja useimpien tutkijoiden mukaan oli sitten Jeesuksen ristin kuoleman vuosi. Tämä kaikkihan on siinä mielessä mielenkiintoista, enkä mene tässä pieniin yksityiskohtiin. On puhuttu noin 420 vuodesta, 62 vuosiviikosta ja niin edelleen on löydetty arvioita siitä, että jo oli nähtävissä jo Danielin ennustuksissa, Daniel 9.25, se ajankohta, jolloin Messias tulisi. En mene siihen tarkemmin, en ole ihan sen asiantuntija. Mutta mielenkiintoisella tavalla, kun tämä Danielin kirjan teksti on erittäin vähän vaikea kuulemma kääntää ja myöskin ehkä vaikea ymmärtää ja sitten hyvin vahastellinen selittää, eli kaikki vaikeudet on yhtä aikaa paikalla, niin sieltä löytyy myöskin mielenkiintoisesti tämä 49 vuotta, 7 kertaa 79 vuotta, eli kun temppeli oli alettu rakentaa, siitä oli 46 vuotta kulunut, kun Jeesus aloitti toimintaansa ja sitten 3 vuotta lisää tultaan vuoteen 49. Se on mielenkiintoinen näköala Raamatussa ja jätän sen sitten asian harrastajien varaan sitten muilta osin. Mutta päästään koko ajan siihen tilanteeseen, että mikä tämä juutalaisten tilanne ja asenne oli ja kohta katsomme ne juutalaisia ryhmiä. Eli ihanne oli se, että ollaan yhteisöllisiä moraalisissa valinnoissa, ollaan yhteisöllisiä taloudessa ja tietysti uskonnossa, mutta tosiasia oli, että jo ennen Jeesuksen aikaa ja varsinkin hyvin selkeästi Jeesuksen aikana eri ryhmät pyrkivät, niin kuin me aina johtajat kaikkialla sanovat, kansan hyvään näin lainausmerkeissä ja ilman lainausmerkkejä, eri ryhmät pyrkivät kansan hyvään varsin eri tavoin. Ja on mielenkiintoista, että asiat, jotka pikkasen heijastuvat myöskin Uuden testamentin teksteissä, ja jotka ovat historiasta erittäin helposti, nykyisinhän on myöskin käännetty näitä juutalaisajan kirjoja, helposti löydettävässä historiasta, myöskin siis suomen kielellä, niin tämä jakso 63 ennen Kristusta ja 135 jälkeen Kristuksen, niin löydetään 4 niin sanotusti filosofia. Usein puhutaan juuri filosofiasta, voitaisiin puhua yhteiskunnallisista ryhmistä, ajattelutavoista. Eli fariseuksille oli tyypillistä vahva henkinen ja hengellinen ohjaus. He olivat hebreaksi perushim, joka tulee sanasta paras erottaa. Se oli valiojoukkoa, jota oli määrä tai syytä seurata. Sitten löydämme nämä essealaiset. Essealaisten jäljiltähän olemme siis löytäneet aikanaan sitten Qumranin kääröt ja niin edelleen. Katsomme heidät kohta tuohon nelikenttään. Löydämme sieltä selottejakin. Pari Jeesuksen opetuslapsistakin oli tästä väkivaltaryhmän taustasta alun perin peräisin. Nämä saddukeukset, eli pappi Saadokista nimensä saava ryhmä, oli ilman muita suopeampi suhtautumisessa hellenismiin. Ja niin kuin totesin, niin nämä 4 filosofiaa enemmän ja vähemmän heijastuvat Uudessa testamentissa ja kertovat sen aitoudesta. Uuden testamentin ikään kuin pääpointti kohdistuu fariseuksiin. Se on sikäli tietysti relevantti, että sillä oli vahvin rooli tuossa yhteiskunnassa. Saddukeuksella oli pitkään vahvin rooli nimenomaan temppelipalveluksen johtamisessa ja esimerkiksi kalenterin määrityksessä. Senkin fariseukset sitten vähän ennen Jerusalemin
hävitystä saivat haltuunsa. Ja Farisseuksen juuristahan tulee tietysti sitten koko tämä ortodoksi juutalaisuuden juuri, joka siis pitkälle 1700-luvulle asti oli käytännössä ainoa ikään kuin hyväksytty juutalaisuuden muoto. Tänä päivänä sitten hyvin avoimesti löydetään hyvin erilaisiakin sekä uskonnollisia ryhmiä juutalaisuudessa että sitten muita henkisiä ja poliittisia yhteiskunnallisia virityksiä ja vaihtoehtoja. Ja se tilanne, jossa siis Jeesus ja opetuslapset elivät, se oli suurin piirtein tämänkaltainen. Sehän ei tarkoita, että näihin ryhmiin sinänsä olisi kuulunut kymmenin tuhansin ja sadoin tuhansin ihmisiä. Suurin osahan ihmisistä oli köyhiä maanviljelijöitä, osa oli hiljaisia kansanhurskaita ja osa sitten muuten vain elelivät elämäänsä. Tämmöiset johtoryhmät tuohon aikaan ei ollut kirjapainotaitoa tai muita vastaavia keinoja, niin olivat tietysti määrällisesti rajoitettuja, mutta huomio tietysti kiinnittyy heihin. Eli olivat nämä fariseukset, heidän ideanaan se oli tietysti tämä henkinen kansan johtaminen, nämä 613 ohjetta sääntöä olivat hyvin tärkeitä ja Jeesus ja myöhemmin sitten apostolit tiukasti kävivät mittelyä sitten tästä pelastumisen ja oikean logiikasta ja se menee kautta koko Uuden testamentin sitten tämä taistelulinja, mutta se ei ollut koskaan kielteistä suhtautumista itse Mooseksen laki, kymmenen käskyyn ja niin edelleen, vaan se oli tämä tulkinta-apparaatti ja siihen liittyvä hyvin ahdas polku monessakin suhteessa. Sitten näitä väkivalloin hommat järjestyksessä, niitä oli tietysti roomalaiset vallanpitäjinä, heillä oli tietysti oma intressinsä ulkoapäin, mutta sitten nämä selootit, kiivailijat, hehän tekivät sitten näitä pahan tekoja omalla tavallaan, olivat mielestänsä tietysti kansan pelastajia. Se tunnistetaan myöskin Uuden testamentin lehdillä. Henkinen korostus, essealaiset siis erottautuivat avaksi ryhmäkseen. Heillä oli hyvinkin tiukka oppi monessa suhteessa. Valon lapset oli eräs teema, jota he käyttivät. Ja heidän jäljiltään saamme kiittää sitten Qumranista löytyneitä sekä Raamatun kääröjä että sitten heidän omia tekstejänsä. On ilmeistä, että essealaisilla oli siis vahva roolinsa myöskin Jerusalemissa, todennäköisesti se kaupungin osa, jossa Jeesus ja opetuslapset viettivät viimeistä ehtoollista. Se oli luultavasti heidän hengen heimolaistensa korttelia. Se on sikälikin luonnollista, että jos Jeesus olisi noin kriittisellä hetkellä ollut ihan yleisillä alueilla ihmisten tavoitettavissa, niin tilanne olisi voinut eskaloitua hyvinkin pian. Tämä ristiriita oli äärimmäisen tiukka, siis äärimmäisen tiukka suhtautuminen essealaisilla koko juutalaisen fariseusten ja saddukeusten systeemeihin. Siinä harhaoppisyytös oli niin kuin pienemmän kaliberin suhtautumista, että kaikki oli vähän niin kuin harhaoppi kolmanteen portaaseen suurin piirtein ne riidat, mitä siinä välillä oli ja sikäli sitten missä tätä heidän asumistoansa oli, niin saattoivat ehkä olla siellä hyvinkin omissa oloissansa. Et siinä mielessä he olivat tietysti sirpaloivia, he eivät olleet mukana tuossa juutalaisuuden suuressa kuvassa. Mielestänsä olivat hyvinkin vahvasti alkuperäisen juutalaisuuden ja Israelin kansan periaatteiden takana odottivat Messiasta. Heillä oli myöskin oma kalenteri tai useampiakin omia kalentereita näistäkin. Essealaisistahan on paljon tehty tutkimusta, joka niihin haluaa tutustua, niin Helsingin yliopiston tutkimuksina, että sieltä löytyy sitten paljonkin Qumraniin ja tähän tematiikkaan liittyviä asioita. Tietyllä tavalla sirpaloivalla puolella olivat myöskin saddukeukset, he eivät uskoneet ylösnousemukseen, olivat kyllä monella tavalla konservatiivisia, vanhanaikaisia. He esimerkiksi pitivät kiinni Mooseksen lain määräyksistä, mikä koski juhlakalenteria, fariseukset taas halusivat sitä sitten muuttaa ja lopulta saivatkin sen muutetuksi aika suurilla seurauksilla, joita me löydämme siis vielä tämän päivän juutalaisuudesta. Ja selittää osittain sitä vielä suurempaa eroa, mikä juutalaisella kalenterilla ja kristillisellä kalenterilla on. Se ei välttämättä tarvitsisi olla niin suuri. Ja tietysti, jos itse juutalaisuuden kannalta, niin herodilaiset
Eli Herodeksen opin seuraajat olivat tietysti uskoon ja moraaliin nähden vielä vapaamielisiä. Eli tämän kaiken otamme niin kuin annettuna taustana, niin voimme todella kysyä sitten, että no niin, mitä kristinusko nyt sitten tähän antoi? Meillä oli hyvä Mooseksen laki, joka korosti yhteisöllisyyttä, se korosti sitä taloudessa, ihmisten moraalisessa käyttäytymisessä. Jumala lupasi hyvän maan, lupasi varrella kansaa vihollisilta, lupasi tulevaisuuden toivon. Laki pitäisi olla ihmisten sydämissä ja niin edelleen. Mitäpä kristinusko siihen sitten olisi voinut enää, pystyi sitten siihen enää sitten lisää antamaan? Hyvä kysymys, mutta kun katsomme tätä tilannetta, jossa nyt oltiin juutalaisessa yhteisössä, juutalaisessa yhteiskunnassa, vaikka tietysti nämä aatevirtaukset olivat siis harvojen herkkua, tavallinen kanssa niistä tuskin kauhean paljon ymmärsin, mutta se tilanne oli hyvin haastava ja hyvin hankala. Voisi sanoa, että juutalaisuus oli ei ainoastaan menettänyt ulkonaisen suuruutensa, vaan oli myöskin menettänyt siinä mielessä henkisen suuruutensa, että se henkinen suuruus oli ikään kuin hyvin, hyvin monina eri paloina ja vaikea kuvitella, että sellaista kansanjohtajaa sitten olisi inhimillisellä keinoilla löytynyt, joka tämän joukkueen, joka tuolla sitten eli, olisi jotenkin saanut sitten yhtä. Siis fariseukset olivat tällainen kansallisuskonnollinen herätysliike alun perin, paljon hyvää, jääneet kiinni muotoihin ja pakkoon. Saddukeukset saivat siis vaikutteita hellenismistä, pitivät vanhoista perinteistä kiinni Mooseksen laissa, mutta ylösnousemuksesta eivät sitten ymmärtäneet mitään, niin kuin keskustelu Jeesuksen kanssa osoittaa. Selot tarvittaessa käyttivät väkivaltaa ja edistää valtakunnan asiahan, se oli heillekin tärkeä, vaikka sitten kuolonuhreja tuli sekä omissa että vieraissa. Ja nämä essealaiset ja Kumarin asukkaat moittivat siis muita luopumuksesta, aloittivat vuoden aina keskiviikosta, heillä oli nämä omat kalenterissa, itse asiassa ilmeisesti useampiakin. Heillä pääsiäinen oli aina tiistaina ja juhlien määrittely oli erilainen kuin juutalaisilla. Ja kaiken ymmärryksen mukaan siis itse asiassa virheellinen, koska juutalaisuudessahan tämä täyden uuden kuun alkaminen ja täyden kuun päivä olivat hyvin tärkeitä, jotka muun muassa pääsiäisen aikataulun osoitti. Mutta niihin voidaan jollakin muulla luennolla palata. No, kun vähän katsotaan vielä, mitä muuta juutalaisille tapahtui sitten, niin sitten mennään kristinuskon puolelle. Sieltä löytyy Kalikulaa, joka halusi häpäistä temppeliä. Vuonna 70 sitten roomalainen sotapäällikkö Titus tuhosi kaupungin ja sitten jatkoivat siellä sitten vielä taistelut sitten kuolleen meren kulmilla muutaman vuoden. Ja viimeinen oli sitten juutalaiskapina Bar Kokhban johdolla 132-135 Jeesuksen syntymän jälkeen. Ja silloin pistettiin sitten Jerusalemin ja temppeli jokseenkin tasan. Sinne ei olisi periaatteessa saanut kukaan juutalainen tullakaan. Ja Aela Kapitoliina ja sitten temppelivuorikin sai sitten siinä jonkun uuden nimen. Että hyvin vähänhän juutalaisia sen jälkeen oli. Juutalaisten kulttuurin sisällä syntyi siis Mishna, sen arameankielinen kommentaari, jotka muodostivat siis Talmudin. Ja sitten on vielä näitä Halakran ja Hakkadan kirjoituksia, joilla oli oma merkityksensä. Eli kun 70 uhraaminen ei ollut enää mahdollista, niin mentiin täältä opin kautta. Ja kristillinen aika, sehän ei ollut mitenkään helpompaa sitten juutalaisille. Siellä tuli sitten muslimien aikaa vuodesta 636 alkaen ja sitten ihan vuoteen 1789 asti oli hyvinkin vaikea monella tavalla. Sitten alkoivat nämä ensimmäiset vapautuksen piirteet. Sieltä löytyy Joseph II, löytyy Ranskan suurta vallankumousta ja löytyy myöskin Napoleonin vaikutusta, joka oli suhteellisen myönteinen sitten juutalaisuudelle aikana. Juutalaisuutta siis ei enää temppeli pitänyt yhdessä. Oikea menettelytapa halakka oli tärkein, siis tie, jota piti kulkea, olla lehet, nykyhebreaksi sanottuna. Siellä oli Mishnaa, Talmudia, tätä Mooseksen suullista lakia. Ja 1700-luvun lopulle asti Toora oli juutalaisten valtiollinen lainsäädäntö, vaikkei valtiota ollut, mutta
ne periaatteet. Sitten alkaa moninainen historia, johon kai me sitten mene tässä yhteydessä enää enempää. Siitä löytyy paljon kirjallisuutta. Tämän kaiken keskelle, kaiken tohinan ja hämännyksen ja hajaantumisen ja keskinäisten ristiriitojen ja sen uuden tiellä lehjet halakan etsimisen keskellä syntyi siis seurakunta. Syntyi kristillinen seurakunta. Usein me unohdamme sen, että apostolien tekojen alussa kuvatut tapahtumat tapahtuivat siis juutalaisille. Siellähän oli Jerusalemissa koolla väkiä, siellä luen monien paikkakuntien ja kuntien kaupunkien nimiä, mutta ne olivat juutalaisia. Ne olivat juutalaisia, jotka ovat sinne joskus menneet, ehkä he tai heidän esi-isänsä sinne tultiin. Tässä tapauksessa viikkojuhlaan, eikä toiseen suureen juhlaan koolle. Se ei ollut pakana seurakunnan alku, sehän tulee siellä sitten myöhemmin. Apostolien teot ovat kaikki nämä käyvät läpi pakanain, seurakunnan samarialaiset ja myöskin Johanneksen opetuslapset. Kaikista neljästä ryhmästä kerrotaan, miten he saivat pyhän hengen. Oli siis seurakunta laajeni. Mutta alku oli siis juutalainen, mitä suurimmassa määrin. Ja mielenkiintoista on myöskin se, johon harvoin kiinnittää huomiota, mutta haluan korostaa nyt tätä tässä yhteydessä. Nämä kaikki tapahtuivat Mooseksen määrääminä päivinä, sillä Mooses siellä 3. Mooses 23 juhlakalenterissa kaksi kertaa nimenomaisesti määrää juhlista, jotka piti toteuttaa sapatin jälkeisenä päivänä. Eli kun aina puhutaan tätä vanhaa kaskua, business on business ja Mooses on Mooses, tai miten se nyt mahtoikaan mennä, niin on mielenkiintoista, että siis jo Mooses kahteen kertaan määrittelee juhlan, joka toteutuu sapatin jälkeisenä päivänä. Kaikkihan mä ajattelisimme, että jos Mooses jotenkin määrää, niin sapattinahan sen täytyy tapahtua. Mutta kaksi kertaa näin määritellään. Ja kaksi kertaa tämä toteutuu opetuslasten elämässä. Kaksi kertaa Mooseksen lain mukaan tapahtui siis sapatin jälkeisenä päivänä. Ne olivat siis ensihedelmien juhla ja viikkojen juhla. Ensihedelmien juhla helpotan tässä nyt, emme mene siihen kalenteriin enemmän. Sehän on yhtä kuin meidän pääsiäissunnuntaimme, eli Jeesuksen ylösnousemuksen päivä. Sekin oli sapatin jälkeinen päivä ja jo siitä Mooses oli määrännyt sen juhlapäiväksi. Ja sitten oli toinen oli viikkojen juhla, siitä siis 7 viikkoa eteenpäin. Sapatin jälkeisenä päivänä viikkojen juhlana oltiin koolla ja siitä sitten syntyi meidän helluntaimme, kun pyhä henki vuodatettiin seurakuntaan. Emme katso nyt tämän päivän juutalaisuuden asetelmaa, vaan pysymme nyt jo siellä vanhassa historiassa. Kompastuskiviä juutalaisten ja kristittyjen välisissä suhteissa tuon jälkeen on tietysti ollut hyvinkin paljon. Eräs niistä on ollut se, että Jumala on yksi. Siis sehän on pakkosiirtolaisuuden jälkeen hyvin selkeä asia juutalaisille. Jumala on yksi, ehad. Hän ei voi olla kolmiyhteinen. Ja myöskin tietysti on hankala kuvitella, että Jumalalla olisi poika. Se, mikä tässä, kun yritämme nyt vähän keskittyä tähän yhteiskunnalliseen lainsäädäntöön, niin on merkittävää se, että juutalaiset, kun he elivät kristillisessä maailmassa, tietysti alussa maailma ei ollut vielä kovin paljon kristinuskon vaikuttamaan, mutta vähitellen siirrettiin tähän kristinuskon, voisi sanoa, hegemonia-aikaan, niin juutalainen lainsäädäntö saattoi silloin olla voimassa vain uskonnollisissa asioissa. Ei tietysti uhraamisessa, koska ei ollut temppeliä, mutta ei ollut ikään kuin juutalaista valtiota, jossa olisi voitu toimia valtion sääntöjen mukaan. Nähtiin eri muotoista antisemitismiä, elämää paria kansana. Vallanpitäjät saattoivat hyötyä juutalaisista rahan lainaajina, eli koron kiskureina, eli rahan lainaajina toimivat sitten ikään kuin tehtävänään koron hankinta myöskin. Se oli mielenkiintoinen kuvio, koska veljeltä tai sisarelta ei saanut ottaa, mutta ulkopuolisilta sitten saattoi olla. Ja sitten islamiin nähden oli tämä milletasema rimmeinä, niin kuin sama ongelma kuin kristityilläkin. Eli nämä kaikki paineet olivat siellä juutalaisilla. Eli voisi sanoa, että se mihin heidät oli vuosisatoja opetettu, tulee Messias, joka heidät pelastaa. Messian valtakuntaan kuuluu tietty suuruus, tietty uskonnon ja elämän ja valtion tai ainakin tämmöisen
järjestäytyneen kansan, en välttämättä puhuisi valtiosta, mutta järjestäytyneen kansan vahva yhteinen yhdessäolo. Kaikki se oli hajotettu ja oltiin sitten vaan niissä pienissä omissa yhteisöissä, joissa tietysti sitten synagogalaitos oli onneksi jo sitten ajoissa siellä muotoutunut. Se täytyy olla ja olikin tietysti juutalaisille hyvin ahdistava ja vaikea tilanne. Kristinusko vaikutti. Siellä syntyi Itä-Rooman keisarikunnan hallitusaikaa ja sitten myöskin Rooman valtakunnan puolella vähiteltiin, mentiin parempaan suuntaan. Kaiken aikaa oli siis juutalaisilla se kysymys, kuka voisi jakaa meille oikeutta, estää synnin, antaa rauhan, tuoda aineellista hyvinvointia. Mutta kristityt ottivat itse asiassa tässä ihan toisen suun. Ja mitä enemmän näihin asioihin yrittää paneutua, niin sitä selvemmäksi tulee, että kristinusko antoi juutalaisuuteen nähden aivan uuden ratkaisun siihen, mitä uusi elämä ja mitä uusi toivo on. Ei rakennettu enää ollenkaan tämän yhteiskunnan ja aineellisen olemassaolon ja hyvän varan. Se oli ikään kuin asia, joka oli jo koeteltu, oli nähty, se ei meiltä ihmiseltä suju. Ja monet teologit ovat ajatelleet vetäneet sitten johtopäätöksiä, että se on nyt ikään kuin kokonaan pois mennyt aikaa. Että ei näillä nyt, se oli se juutalaisuus, siellä oli lakeja, käskyjä, usko, ihan mielenkiintoista. Se kaikki on ikään kuin veitsellä leikaten taitettu pois. Mutta näinkäänhän se ei ole. Ja hyvin mielenkiintoinen kohta tässä rajanvedossa on tämä apostolien tekojen ensimmäisen luvun jae 6. Niin he siis opetuslapset ollessansa koolla kysyivät Jeesukselta sanoen, Herra, tälläkö ajalla sinä jälleen rakennat Israelille valtakunnan? Eli ollaan apostolien tekojen ensimmäisessä luvussa. Edettiin siis taitteessa, oli jotakin, joka oli monta kertaa satojen ja yli 1000 vuoden aikana epäonnistunut. Oikeamielistä valtakuntaa ei ollut syntynyt, ei ollutkaan tullut Messiasta, joka ottaisi vallan, ei ollut tullut sydänten muutosta, joka jakaisi sitä oikeutta oikein siellä taloudessa ja ihmisten välisissä suhteissa ja niin edelleen, vaan oltiin todella monenlaisessa vaikeudessa. Tässä nyt sitten opetuslapset ikään kuin vielä haaveilivat sinne vanhaan takaisin. Jeesus oli jo siis ylösnoussut, oli luvannut, että jotakin tapahtuu, teillä on tehtävä ja niin edelleen. He kysyivät häneltä hyvin vilpittömästi, että nyt tälläkö ajalla, mikä siinä sitten oli edessä, oliko se juuri se 7 viikkoa tai mitä he olivat siinä juuri keskustelleetkaan, nytkö se valtakunta sitten tulee? Nyt kun tulee niin kuin ratkaisu näihin kaikkiin meidän vaikeisiin kysymyksiin. Mutta on mielenkiintoista, että Jeesus sanoi, että ei ole teidän aikanne tietää, ei ole teidän asianne tietää näitä aikoja, vaan hän lähetti meidät siis evankeliumia julistamaan. Mutta on mielenkiintoista, että Jeesus ei kieltänyt, etteivätkö nämä opetuslasten kysymykset ja huolet siitä, miksi oikea ja hyvä ei toteutunut tässä ajassa, etteikö se huoli olisi ollut oikea, etteikö Jumalalla olisi omat suunnitelmansa. Mutta nyt kristillinen seurakunta sai aivan uuden tehtävän. Eli kristinuskosta, niin kuin se sitten lähti liikkeelle, on todella mahdotonta tai oli mahdotonta muodostaa poliittista oppia tai poliittista rakennelmaa. Sieltähän löytyy tavattoman paljon, ja kun otamme juutalaiskristillisen perinnön kokonaisuutena, löytyy mahdottoman paljon ohjeita, miten olisi parempi ja miten olisi hyvä, mutta se ei todellakaan ole poliittinen oppi, jonka kanssa nyt lähdettiin liikkeelle, vaan oli jotakin aivan muuta. Eli kun juutalaisuudessa siis korostui maan, kansan ja uskon yhteisyys ja yhtäaikaisuus, ja ne olivat kaikki siis lupauksella saatuja ja lupausten kohteita. Ja voi todeta myöskin, että onnistuminen politiikassa mittasi myös uskon ja uskonnon aitoutta. Ja nyt oli siis todettu, että ilmeisesti uskonto ja usko ei ollut aitoa, kun oli epäonnistunut. Mentiin ihan uuteen tilanteeseen julistaa evankeliumia. Se jokin hyvä aika tulisi myöhemmin. Tiedämme, että teologit tulkitsivat sitä eri tavoin. Usein nähdään, että se nyt elämme evankeliumin ajassa, sitten tulee viimeinen tuomio ja iankaikkisuus, taivassa kadotus. On sitten toisia tulkintoja,
joissa joku hyvä tässäkin ajassa on vielä edessä. Mutta voisi sanoa näin radikaalisti, että meidät kristittyinä vapautettiin suorittamisen pakosta ja onnistumisen odottamisesta. On nimittäin aika rankkaa tehdä työtä, jos mittaa sitä, minun on pakko nyt suorittaa, jos en onnistu, olen suorittanut huonosti. Se on mahdoton tilanne. Ja aina silloin, kun niin kuin juutalaisuudessa asianlaita, ne asiat limittyvät sitten tähän elämisen todellisuuteen, asiat kulkevat vähän rinnakkain, niin tämä taakka tulee. Tämä asia muuten näkyy myöskin islamin piirissä erinäisissä tulkinnoissa. Voin viitata tässä nyt siis Iranissa enemmän vallassa olevaan siialaisuuteen ja niin sanottuun 12 siialaisuuteen, jossa on ajatus, että aikanaan tietty imaami kätkeytyy, kun asiat menivät niin huonosti tai eivät menneet hyvin, niin hän sitten kätkeytyy ja sitten hän aikanaan tulee ja sitten pistää asiat järjestykseen. Se saattoi olla islamin kannalta hyvä ratkaisu. Muuten olisi ollut jatkuva ongelma siinä, että miksi asiat nyt ovat näin huonosti. Tehtiin tämmöinen ratkaisu. Luultavasti jonkinlainen piilokopio kristillisestä, juutalaiskristillisestä perinnöstä. Mutta siis tämä kysymyksen asettelu ei ole mitenkään ainutlaatuinen. Mutta meidät siis vapautettiin suorittamisen pakosta ja onnistumisen odottamisesta. Ja me aina tunnistamme sen, että syntiinlankeamuksen seuraukset näkyvät kaikessa. Ihmisen kuolevaisuudessa, miehen ja vaimon suhteessa, kumppanuudesta tuli ongelmallinen suhde. Se näkyy luonnon tasolla, se näkyy ylikansoituksen aiheuttamissa tietyissä ongelmissa. No tänä päivänä on tietysti näkyy jo, että ei ole lapsia niin paljon kuin yhteiskunta tarvitsisi ja niin edelleen. Syntiinlankeamuksen seuraukset näkyvät kaikessa enemmän ja vähemmän, mutta evankeliumi poistaa syyllisyyden. Tämä on niin ainutlaatuinen asia kristinuskossa, että sitä ei pitäisi millään ikään kuin peittää tai miedontaa tätä asiaa. Se on meidän kristillisyytemme syvä ydin ja se on se todellinen ratkaisu, jota me kyllä haluamme julistaa vakavasti ja hienosti. Ja hyvä muutos, taikka muutos hyvää kohti meissä on monin tavoin vaillinaista. Sitä on ja Raamatun apostolit lähtivät siitä, että sitä pitää tapahtua ja meitä on velvoitettu siihen ja uskoivan tekoja on kuollut. Mutta me aina tunnistamme, se on monin tavoin vaillinaista. Jos vielä katsotaan näitä 7 kriteeriä suhteessa, kristinuskon suhteessa juutalaisuuteen, tämä vähän hahmottuu tämä ajatukseni, että kristinusko ei lähdetty poliittisena sanomana liikkeelle eikä yhteiskunnallisena sanomana ensisijaisesti, vaan tällaisena ihmisen syvintä olemusta vapauttavana, muuttavana, uuden päämäärän antavana viestinä liikkeelle. Jos ajatellaan tätä 7 kriteeristä, niin tätä aineellista hyvinvointia, sehän oli juutalaisuudessa tietysti tärkeä. Kristinusko ei kiinnittänyt huomiota ensisijaisesti siihen. Aineellista hyvää tuli toki jakaa kaikille, erityisesti veljille ja sisarille, jopa ulkopuolisille, mutta aineellinen ei voinut todistaa siunauksen mukana tai poissa ollut. Tämähän on kysymys, jota sitten minun joissakin uskonpuhdistuksen jälkeisissä liikkeissä reformoidussa puolella varsinkin kysytty, että onko siellä joku ajatus, että se ikään kuin aineellinen menestys kertoisi sitten siunauksen mukana olosta. Se on vähän tämmöinen kiistelty yhteiskuntatieteilijöiden teoria paremminkin. Mutta kristinuskossa aidommillaan aineellinen ei todista sen menestys, ei todista siunauksen mukana oloa tai sen poissaoloa. Mutta silti kristinusko oli sanomaltaan hyvin erilainen kuin meidän tämän päivän ihmisten usko aineellisten asioiden erinomaisen suuren merkityksen. Suhteet naapureihin ja myöskin esivaltaan. Yhdistän tässä niin kuin kaksi asiaa. Suhteet ympäröivään yhteiskuntaan, ympäröivään maailmaan ja sitten suhteet yhteiskuntaan. Nämähän on asia myöskin, joka tämän päivän politiikassa toistuvasti toistuu. Evankeliumin viesti oli kaikille. Itse asiassa tämä Pax Romana, niin kuin tunnemme sen,
laaja Rooman valtakunta antoi ainutlaatuisen tilaisuuden evankeliumin levittämiselle. 1 Timoteus 2 muistuttaa rukoilemisesta esivallan puolesta. Kristitty saattoi olla esivallan tehtävässä jopa sotilaana, mutta se oli kuitenkin maallisen elämän myöhemmin, niin kuin sanottiin, regimentin asioita. Tämä Timoteus-kirjan kohta on hyvin relevantti meille tänäänkin ja koko maailmassakin. Kehotan ennen kaikkea anomaan, rukoilemaan, pitämään esirukouksia, kiittämään kaikkien ihmisten puolesta, kuninkaiden ja kaikkien vallanpitäjien puolesta, jotta saisimme viettää tyyntä ja rauhallista elämää kaikin tavoin hurskaasti ja arvokkaasti. Tällainen rukous on oikea ja mieluisa Jumalalle, meidän pelastajallemme, joka tahtoo, että kaikki ihmiset pelastuisivat ja tulisivat tuntemaan totuuden. Hyvin relevantti rukous tänä päivänä joka puolelle maailmaa. Talouden moraali, tietysti kristinusko aina lähti siitä, että ne juutalaiset ihanteet olivat siellä taustalla olemassa. Ei voiton tavoittelua, rehellisyys tärkeä ja kohtuullisuus, mutta mihinkään tällaisiin jakosääntöihin ei tietysti lähdetty. Ja vuosi, kun ei se toteutunut juutalaisillakaan, niin eivät sitä kristitytkään yrittäneet. Mutta niin kuin kohta yhteisöllisyyden kohdalla sanomme, katsomme, niin annettiin myöskin, äsken totesimme, annettiin omasta, jopa myytiin omaisuutta toisten hyväksi. Yksilön moraali on ehkä ollut sellainen asia, johon juutalainen vaikutus suoraan on ollut kaikkein merkittävin. 10 käskyn laki siirtyy ajatuksellisesti kristinuskoon. Meillä se oikein ymmärrettynä kuitenkin on ollut aina ennen kaikkea peili. Elänkö oikein? Tarvitsenko pelastusta? Ei sittenkään se tie, lalehjat, jota voitaisiin kulkea sillä tavalla, että kaikki synti torjuttaisiin ja pelastus olisi ikään kuin näin tätä kautta varma. Torjuttiin siis farisealainen ulkokultaisuus. Jos luemme vuorisaarnaa, niin se ei todellakaan ole kiva. Nykyisinhän usein kuulee vastauksia ihmisiltä, jotka eivät ole nyt ihan aktiiviseurakuntalaisia. En nyt niin kauheasti tuonne Raamattua, mutta se vuorisaarnahan on todella hyvä. Ehkä silloin kannattaisi vuorisaarnaan paremmin tutustua. Sehän, jos mikä meidän motiivimme laittaa tiukille ja meidän sydäntämme peilä. Torjuttiin myöskin siis tämä pienten yksityiskohtien määrittely, nämä yli 600 sääntöä. Sapatinvieton kohdallahan tätä keskustelua siellä evankeliumissa erityisesti käytiin. Mutta ei mikään ikään kuin vapaamoraalin alueelle lähdetty. Yhteisöllisyydessä seurakunta oli uusi yhteisö, siinä oli apostolinen opetus, keskinäinen yhteys, yhteinen rukous, ehtoollisen vietto. 4 huikeata yhteisöllisyyden momenttia. Ja niin kuin siellä apostolien teot kertovat, seurakunta kuunteli ja noudatti uskollisesti apostolien opetusta, elivät keskinäisessä yhteydessä, mursivat yhdessä leipää ja rukoilivat. Pelko levisi ihmisten keskuuteen ja apostolien kätten kautta tapahtui monia ihmeitä ja tunnustekoja. Uskovat pysyttelivät yhdessä ja kaikki oli heille yhteistä. He myivät talonsa ja tavaransa ja rahoista jaettiin kaikille sen mukaan kuin kukin tarvitsi. Niin he uskollisesti kokoontuivat temppeliin ja kodeissa yhdessä mursivat leipää ja aterioivat riemullisin ja vilpittömin mielin. He ylistivät Jumalaa ja olivat koko kansan suosiossa. Mielenkiintoinen asia tähän päivään. Ollaankohan me ihan koko kansan suosiossa, uskomme ja kaiken sanojemme kanssa. Ja päivältä Herra liitti heidän joukkoonsa niitä, jotka pelastuivat. Siinäpä vasta meidän tälle päivälle. Jos näitä 7 kriteeriä hyvin ankarasti käy läpi, niin ehkä tämä uskon ja tiedon kysymys ei tuolla ole kovin ajankohtainen, mutta kyllähän monenlaista taikauskoa ja filosofista teoretisointia vastaan jouduttiin toimimaan jo tuohon aikaan kristittyjen piirissä. Monenlaista valetietoa oli siihenkin aikaan. Maltillisuus, raittiuden henki, niiden piti ohjata kristittyjä. Koska apu tulee? Tässähän kristinusko on tietysti juutalaisuuden sukulainen vahvasti, jopa sen perillinen, mutta on kuljettu vähän niin kuin eri teitä. Juutalaisuudessa tämä Messiaan odotus on ollut hyvin hankala. Viralliseksi opiksi on muotoutunut se, että ei ole haluttu ennakoida Messiaan tulemusta, koska on pelottavia, huonoja esimerkkejä. Esimerkiksi tämmöinen Sabbatai Tzvi, joka oli hyvin väkevä johtaja juutalaisuudelle ja
ihmisiä kuljetuttikin mukanaansakin, niin kääntyi sitten 1600-luvulla lopulta islamiin. Joutui vähän hengenvaaraan niillä retkillänsä lopulta, niin sitten teki tämmöisen käytännöllisen ratkaisun. Ja hän ei ollut ainut esimerkki. Ja on sanottu näin, että jos Israel katuisi yhden päivän, paastoasi oikein yhden tai kaksi sapattia, tai sitten kun maailma on täysin paha tai tietämätön ja toivoa vailla, niin sitten Messias tulisi ja tulee. No, että koko kansa sitten katuisi yhden päivän, niin sekin on epäilemättä ollut jo liikaa pyydetty. Ei taida meitä sekään onnistua. Nyt jos te katsotte netistä, mitä standarditulkinta on juutalaisen uskonnollisella puolella, mitä odotetaan, niin sieltä löytyy tämmöisiä ajatuksia. Messias on suuri poliittinen johtaja, polveutuu siis Daavidista, on perillä juutalaisista laista ja noudattaa sitä, on karismaattinen johtaja, voittaa taistelut, oikeudenmukainen tuomari, mutta mikä on merkittävä, hän on inhimillinen olento, ei Jumala eikä puolijumala tai muu yliluonnollinen olento. Tuo siis Israelin kansan takaisin, ja tätähän on tietysti tapahtunut, perustaa hallituksen Israelille, rakentaa temppelin, tuomioistuinjärjestelmän ja juutalaisen lain maan laki. Siinähän nyt onkin sitten jo aika paljon kaikenlaista. No, vaikka näistä otettaisiin ihan vaan muutamakin, niin on myöskin tämä tulkinta heillä. Jos joku tavallinen ihminen julistautuu tällaiseen rooliin ja sitten kuolee ennen kuin on saanut tehtävä valmiiksi, niin hän ei sitten ollut se, mikä hän väitti olevansa. Kristityt odottivat Jeesuksen tuloa. Hän tulisi pian. Tästähän meille on paljon sanottu. Odotettiin jo silloin, hän tulee pian. Onneksi ei ole ollut meidän aikamme tietää, koska on hänen aikansa. Ja me odotamme edelleenkin ja tiedämme, uskomme, että hän tulee pian. Se merkitsi jotakin siitä, mitä oli sanottu ja luvattu vanhassa testamentissa, siis myöskin inhimillisestä hyvästä. Mutta siitä ei rakennettu, tuossa yksi R-kirjaa liikaa, ei rakennettu mitään erityistä utooppista oppia. Näitä erilaisia utopioita hän on sitten myöskin kristinuskon ja juutalaisuuden tekstien innoittamana kirjoitettu erilaisia. Siitä 3 viikon päästä yritän pitää luentoa sitten. Myöhempi kehitys on aiheuttanut sitten tietysti myöskin ongelmia meille kristityille. Kun me siellä ensimmäisenä helluntaina, ensimmäisen yhteisöllisen seurakunnan aikana ikään kuin pääsimme, jos aina lupa sanoa ikään kuin uudelle tasolle, kristittyjen yhteisö on se uusi yhteisö. Siellä voimme Jumalan lakia ja rakkautta toteuttaa hyvin konkreettisella tavalla. Olemme vapautettuja tästä onnistumisen ja epäonnistumisen teolla mittaamisen ja tuloksilla mittaamisen kehästä. Olemme valtakunnan lapsia, meillä on ainutlaatuinen asema Jumalan edessä. Mikään ei voi meitä horjuttaa tästä uskosta ja Kristuksen ja Jumalan yhteydestä. Kyllähän se on moneen kertaan sitten monissa yhteyksissä toisaalta haalentunut meissä kristityissä, mutta myöskin tämä sitten erilaiset kontaktit maallisen elämän asioihin. Tietysti siellä 300-luvulta alkaen aikanaan erityisesti. Ja onhan se aiheuttanut myöskin ongelmia, miksi eivät asiat menekään hyvin ole meidänkin piirissä. Ja meidän ympärillemme on jouduttu kysymään vähän samaa kuin islamin piirissä aikanaan. Ja tänäänkin on kysytty ja kysytään, että kun on näin ja näin ajatellaan ja uskotaan ja tehdään, miksi asiat sitten eivät menekään hyvin. Eli kyllä tässä tietysti aina kun tämä inhimillinen vajavaisuus astuu meidän jollakin tavalla meidän evankeliumin vapauden ja uskon vapauden ikään kuin sisälle pyrkii, niin siinä alkaa huolikertoimet ja huolipuhe lisääntyä. Ja tämä ei tarkoita sitä, etteikö kaikessa inhimillisessä siinä maallisen regimentin puolella meidän pitäisi tehdä erinomaisen paljon hyvää, mutta se ei saisi tulla sinne meidän uskomme purteen tämä vesilasti, koska sen se pian upottaa. Kristinuskon piirissä on tietysti ollut erilaisia ratkaisuja, on ollut roomalaiskotelainen ratkaisu, joka pitkältikin on pyrkinyt aina, varsinkin mennä vuosisatoina, vaikuttamaan myöskin maalliseen valtaan. On idän kirkon ratkaisut, jossa kirkko on ollut jossakin määrin tällainen maallisen vallan vähän niin kuin sisällä sen palvelija.
yrittänyt sieltä sisältäpäin vaikuttaa, ja luterilaisuus tietysti ehkä parhaimmillaan on ollut tämmöinen keskustelukumppani maalliselle vallalle, kunnioittava keskustelu ja vaikutus sitten sinne. Tietysti luterilaisuuskin tässä suhteessa joutuu kokemaan hyvin, hyvin erilaisia vaiheita, ja ikikään aina ei ole oikein ymmärretty. Löytyy erilaisia yhteiskunnallisia ratkaisuja, voidaan olla pylväspyhimyksinä, nähdä kirkon epäkohdat, laittaa luostariratkaisuja pystyyn. Vapaat suunnat ovat yleensä myöskin kiinnittäneet huomiota sen siihen, että kirkon ja evankeliumin liian läheinen suhteen suuremaalliseen valtaan aiheuttaa ongelmia. Sitten on nähty erilaisia hurmahenkisyyden muotoja, vaikkapa talonpoikaiskapinat siellä Saksan maalla Lutherin aikana, joka oli tietysti sinänsä kokonaisuutena hyvin surullinen tapahtuma. Siihen ehkä voidaan 2 viikon päästä luennolla varmaan kuulumme siitä asiasta. On ollut ajatuksia siitä, että aineellinen ei ole tärkeä ja niin edelleen. Että monella tavalla olemme ikään kuin tätä suurta uskon vapautta, evankeliumin vapautta yrittäneet myöskin sitten ikään kuin selittää ja saattaa sitä sitten synkroniin sitten kaiken tämän ulkonaisen vallankäytön ja ulkonaisen olemassaolon kanssa. Mutta helposti siinä käy niin, että kun näitä asioita rupeaa liikaa selittämään, niin se evankeliumin ihanuus ikään kuin lähtee jotenkin haalentumaan ja vaalentumaan, ja sitten nämä sinänsä tärkeät inhimilliset ulottuvuudet sitten nousevat liian hallitsemaan rooliin. Äsken jo mainitsin, että löytyy tätä reformoitua korostusta. Väitetään, että on syntynyt ajatus, että ulkonainen menestys kertoo myöskin, että siunaus on mukana. On kiistelty yhteiskunnallinen teoria 150 vuoden takaa. Mutta edelleen paljon pohdittu. Luterilaisuudessa meillä on tämä regimenttioppi, vahvasti maallinen ja hengellinen. Näitä asioita hoidetaan täällä ja näitä täällä, niillä on vähän omat lainalaisuutensa. Onko se ollut vähän liian kategorinen, vaikea ymmärtää? Ehkä. Onko se johtanut tai saattaako se johtaa välinpitämättömyyteen sitten maallisen regimentin asioissa ja totuuden ja oikea toteutumisessa maallisessa yhteiskunnassa ja maallisissa asioissa? Korostamme vain evankeliumin ulottuvuutta. Sekin on mahdollista. Mutta tärkeää olisi, että evankeliumin kirkas sanoma ei pimentyisi. Oikeita jälkeläisiä eivät siis olleet fyysiset jälkeläiset, vaan Jumalan lapsia olivat lupauksen lapset. Oikea joukkoon kuuluminen perustui hengelliseen sukulaisuuteen. Tämä oli siis se suuri siirtymä juutalaisuudesta kristinuskoon. Kristinusko luopui juutalaisuuteen kuuluneesta kansaan ja maahan liittyneestä ulottuvuudesta, ja uudeksi moraalisestikin velvoittavaksi yhteisöksi muodostui seurakunta, kristittyjen yhteys. Nyt en muista lähdettä, mistä tämän olen lainannut, mutta viisasti sanottu nämä ajatukset. Siis kristinusko luopui kansaan ja maahan liittyneestä ulottuvuudesta, ja uudeksi moraalisestikin velvoittavaksi yhteisöksi muodostui seurakunta, kristittyjen yhteys. Ja vielä muutama ajatus Messiaan kolmesta tehtävästä, joka kertoo, että kyllähän tässä juutalaiskristillisessä perinnössä sitten nämä elementit ikään kuin kuitenkin liittyvät yhteen. Jo Jeremia puhuu Daavidin vanhuskausta Vesasta, poimintasta olennaiset, hallitseva kuninkaana, tekevä oikeuden vanhuskauden. Israel, Juuda asuu turvassa, hänen nimensä on Herra meidän vanhuskautemme. Että ikään kuin tässä näkyvät nämä eri elementit, aineellisen hyvän elementin, ja sitten Herra on meidän vanhurskautemme. Sehän on asia, joka juutalaisessa näkökulmassa ehkä helposti jää toissijaiseksi. Ja meillä taas korostuu se, ja sitten tämä ikään kuin aineellinen saattaa sitten unohtua. Onko se nyt niin tärkeä? Ja eihän se niin hirveän tärkeä ole, mutta onhan se hyvä asia. Monet Raamatun kohdat kertovat, että asiassa on mielenkiintoisia näkökulmia. Ja kristittyinä odotamme, mitä Jumala tekee jo sanomassa ja lupaustensa mukaan. Se, mitä Jumala on kerran sanassansa sanonut profeettojen kautta, Moosekselle, vanhassa testamentissa apostolien kautta, niin kaikki Jeesuksen kautta, ne ovat hänen sanojansa, jotka hän aikanansa toteuttaa. Voimme pyrkiä niitä ymmärtämään. Mutta meillä ei ole lupa ikään kuin tehdä niitä uutta sanomaa. Meillä ei ole semmoista uutta ajatuksen voimat niin, että meistä tuntuu, että lisäksi tätä tai vielä tuotakin ja niin edelleen. Meillä on lupa
tulkita, mutta olla tulkinnossamme sitten aika varovaisia. Ja tärkeä oli siis tuo kulminaatiopiste. Jeesus ei lumannut apostolailleen tuovansa valtakuntaansa juuri nyt, ja hehän odottivat varsin tällaista inhimillisiin toimintoihin painottunutta valtakuntaa. Mutta hän ei kiistänyt, etteikö aikanaan jotakin merkittävää tapahtuisi. Uusi liitto, Jeremia 30, kirjoitan lakini heidän sydämiinsä. Tässähän se olennainen on, niin toteutuu lain vaatima ja evankeliumin antama yhteisöllisyys. Se kertomus alkoi helluntaina ja oli tietysti yksittäisiä tapahtumia, ja vanhassa testamentissa puhutaan ihmisistä, jotka saivat pyhän hengen, ihan niin kuin sitten uudessa testamentissa koko seurakunta. Se alkoi helluntaina ja jatkuu edelleen. Sitten hyppään tuosta ohi ja totean, että juutalaisuuden yhtymäkohtia uuteen testamenttiin. Juutalaisuudessa Messias odotus. Meillä myöskin odotus, me aina kysymme vähän varovasti, kunnia Messias vai kärsivä Messias, ja kristityn vastaus on sitten tämä, otan tästä tämän viimeisen kalvon, kärsimyksen Messias. Hän oli yleenkatsottu ihmisten hylkäämä, kipujen mies ja sairauden tuttava. Rangaistus oli hänen päällänsä, että meillä rauha olisi. Tässä on kristinuskon syvä ydin, sitä jokainen meistä tarvitsee. Kiitos tarkkaavaisuudesta. Onkohan siellä kovasti kysymyksissä tässä? Kiitos. Tässä, jos seuraatte netistä, niin nyt on ehkä minuutti pari aikaa vielä naputella kysymyksiä tänne, mutta ei ole nyt tullut mitään kysymyksiä. Mutta voi lähettää myöhemmin, jos haluaa. Mutta aloittaa jouko.jaskeläät. Sakari Emeli kallelauri.fi, että jos on jotakin, niin voi olla. Ja tietenkin tässä on vielä pari luentoa tulevaisuudessakin, eli sitten kun päätellään näitä luentosarjoja, niin voi vielä palata näihinkin teemoihin, jos jää jotain kysyttävää. Mutta nyt ei näitä ole kysyttäviä, niin ehkä kiitämme tästä ja jatketaan sitten ensi viikolla. Mielenkiintoista todellakin, Nisula kertoo siellä Augustinuksesta, joka on huikea kristillinen ajattelija. Odotan hyvin suurella mielenkiinnolla, mitä Timo Nisula meille kertoo. Samoin.